Jousen kokoaminen ammunta valmiiksi. Jousen keskiosaan asetetaan ensin jousen alalapa. Alalapaan on merkitty jousen pituus ja paunamäärä. Seuraavaksi laitetaan jänteen lenkit, isompi ja pienempi. Ja isompi lenkki pujotetaan ylälavan läpi. Ja pienempi lenkki alalavan jänneuraan. Tässä vaiheessa jänne kannattaa kiristää mahdollisimman kireellä siten, että se kulkee jousen keskiosan kohdalla. Viritinnaarun suurempi pääty laitetaan alalavan kärkeen ja pienempi ylälavan kärkeen siten, että jänneura jää näkyviin. Viritinnaru jalan alle ja oikealla kädellä otetaan jousen keskiosasta kahvan kohdalta kiinni ja vasen kämmen lavan päälle siten, että peukalo ja etusormi on jänteen molemmin puolin. Oikealla kädellä nostetaan keskiosaa ylöspäin, jolloin lavat taipuu ja jännelenkki lähtee liukumaan jänneuraa kohti. Peukalo ja etusormen avulla sujautetaan jänneuraan ja varmistetaan, että jänne kulkee keskellä lapaa. Tässä vaiheessa kannattaa pää ottaa lavan lyöntilinjalta pois ja varmistetaan, että jänne kulkee keskellä jousta ja jännelenkit ovat jänneurassa. Viritinnaarun isompi lenkki, tuppi, jälleen alalapaan ja pienempi ylälavan kärkeen. Viritinnaru jalan alle. Nostetaan oikealla kädellä jousta ylöspäin ja etusormen avulla otetaan jänneurasta pois.